Oikein hyvää päivää ja tänään todella valoisat, kaunit kuvat. Tänään meidän maalaustunnilla yksi semmoinen, itse asiassa just sanoin näin, että viime viikolla täällä oli ihan talvimaisemat ikkunan takana pihassa ja nyt kaikki sulaa, mutta siltikin tekisi mieleen näitä valoisia hetkiä ikuista maalaamalla ja ehdottomasti. Tämmöistä kaksi ihanaa kuvaa. Tässä on toinenkin, jossa on eläimet ja lumimaisemat ja tämmöistä puhdasta lunta. Ja hyvä kysymys tähän tehtävään, tähän maalaamiseen kuuluu, miten valkoista saada ilman, melkein ilman sitä valkoista. Tämä on todellakin, miten niin kuin akvarellissa ja vesivärillä saisi sitä valkoista. Koska jos olet tottunut maalaamaan esimerkiksi peitteväreillä, öljyväreillä, akryyliväreillä, ei oikein tiedä mitenkään, koska laatikossa yleensä ei ole. Mulla on tässä akvarellit, jossa ei yhtään niin kuin valkoista ole, mutta siis toinenkin laatikko, mikä on työhuoneella, siinä on valkoista. Mutta sillä valkoisella pystyy vain vähän sävyttää ja saada akvarellit vähän pastellisävyisiksi, eikä niin kuin, saada valoisuutta tai vaaleita, valkoisia värejä, pintoja. Eli meidän täytyy vaan pärjätä tällä valkoisella paperilla ja vedellä. Noin, ja tässä on mustetta ja suolaa, sekä jos haluat, voi käyttää akvarelleja ja vesivärejä ja vaikka värillisiä musteita. Ja näitä eläimiä, jos haluat, voit maalata vaikka piirtää vaikka tussilla tai lyykynällä sen jälkeen. Ihan hyvin. Ja tämmöinenkin suurin semmoinen sarvisen kaurista. Mä en tiedä, osaisinko mä sanoa sen lajin ihan oikein, mutta kyllä näyttää siltä. Semmoinen hienosti hyvässä paikassa jotenkin kultaisessa leikkauksessa. Ja noin kaikki kaksi kuvaa edelleenkin poimittu Pinterestistä ja suuret kiitokset näille taiteilijoille, jotka ovat laittaneet sen sinne. Ja tällä tunnilla, joka pitää taidemaalari Svetlana Ruoho, niitä vaan käyttää inspiraatio- ja referenssikuvina. Noin, ja tässä voisin kertoa, miten minä olisin maalannut sellaisia kuvia. Ja sillä ohjella toivottavasti inspiroit ja saat hyviä vinkkejä ja kehität omaa maalaamista. No siis aloitetaan ihan vain pari sanaa. Mulla on täällä tämmöinen piirustuspaperi, aika hyvä paksu, 250 grammainen varmaan. Enemmän piirustusajatuksen soveltavaa. Ja täällä tätä kettoa ja jänistä, varmasti niitä helposti saat hahmottelemaan. Mutta näytän vaan, miten minä olisin täällä hahmotellut. Ehkä jotenkin sellaista ja noin. Tämä olisi yksi kuva. Ehkä näin. Sitten kaikki yhteen. Kaikki jotenkin ekaksi oranssisävyisellä väreillä ja sitten mustakin siinä enemmän näissä jaloissa. Musta. Tahallaan jätin tähän vaaleata, koska haluaisin korostaa niin kuin aina vähän valot ja varjot. Noin, se olisi niin kuin, ja olisi helpompaa mun mielestä. Mä jopa suosittelisin itse asiassa sinulle piirrä vaikka erikseen niin yksinkertaisesti kuin minä toisella paperille, koska lähti hieman, voi lähteä vähän niin kuin sä välttäät sillä tavalla.
sellaista, jos esimerkiksi ei heti siveltämällä rupeat heti suoraan maalaamaan, jos olet harjoittelut ennen sitä näitä eläimien piirtämistä ja maalaamista, toki tee suoraan, tiedät mitä teet. Mutta jos vähän niin kuin ei ihan sataprosenttisesti varma, että se heittämällä onnistuu lennolla, silloin mä olisin suositellut, koska nämä kuvat ovat tosi oikein niin kuin ihan oikeasti lennolla niin kuin yhdellä hengityksellä niin kuin tehty, voiko näinkin sanoa, eli alla prima ihan kerrallaan. Ja niiden raikkaus tässä tapauksessa on tosi tärkeä ja vähän niin kuin voisi lähteä harmittamaan, jos esimerkiksi tärkeät tämmöiset ainoat pienet yksityiskohdat, eläimet, ei heti niin kuin onnistu ja niitä jouduisi vähän niin kuin korjailemaan tai jotenkin viilailemaan. Ehkä silloin suosittelisin vähän hahmotella. Ja sitten vielä toi jänis, mikä on niin kuin takana ennen. Joko siis suoraan siihen esimerkiksi, mutta toisaalta suosittelen kuitenkin toiselle paperille. Noin. Ja se on hauskaa, tässä on ihan, siis toi varjossa toi kettu. Op, no. Joo, se on niin kuin piilossa. Mä vasta nyt huomasin, se on hauskaa. Ja jänis, tämä on tämmöinen kaunis kuja. Ja jänis, näitä jäniksiä mä oon aika paljon, mutta tuossa ihan tämmöinen pötkö. Näin. Mites? Joo, pää on vähän korkeampi kuin takapuoli. Se voisi olla aika pieni pää. No. Ihan mihin suuntaan vaan korvat. Ja yllättävän pitkät. Pitkät jalat siellä. Tosi pitkään. Siis voi olla jopa pienempi päivä. Ton koko. Vaikka mä oon tehnyt näitä, piirtänyt näitä jäniksiä siis oikeasti kyllä paljon, mutta siltikin haluaisin vähän harjoitella löytää just tähän niin kuin maalaukseen sopiva asento. Noin, tässä mä oon laittanut 300 grammaista puuvillapaperi tämmöisellä levyllä, muovisella levyllä, teipillä. Noin, suunnittelen tähän ehkä kaksi kuvaa, jos onnistuu tänään. Ainakin pienemmän, aika suht pienemmän kokoisia maalauksia. Ja toinen tulee tästä. Noin. Käyttäen sitä musta mustettaa. Suolaa, vesivärit myöskin. Ja täällä äsken olen piirtänyt näitä eläimiä. Tällaisia. Niistä tulee paljon pienemmän kokoisia tuohon. Ajatus on siinä, että tuossa voit kastella vähän niin kuin kaarimaiseksi noin yläosa. Voit kastella tai heti ottaa iso sivällintä, jolla on vaikka pitkät karvat esimerkiksi, tai semmoinen vähän isompi kokoista sivällintä, joka siis pitää vettä hyvin, ja voi vaikka heti vähän niin kuin tussi musteen kanssa levittää. Mutta suosittelen ehkä ei pelkästään vedellä. Sitten rungot ja alaosa, täällä tehtyy mun mielestäni aika kuivalle paperille. Ja sitten sopivalla vaiheessa silloin, kun on mustetta on levitetty paperille ja kauniisti se siis alkaa laveraamaan ja leviämään, voit ripottella sitä joko karkkia tai hienon suolaa ja voit jopa kokeilla kallistamaan omaa maalausta eri suuntiin. Joko ihan näin tai näin, tai sivuttain. Voit miettiä ja katsoa, jos semmoinen asia kiinnostaa. Eli nyt aloitetaan. Ja tänne mä en varmasti hirveästi hahmottele ja katselen tässä, että tässä on kolme puuta. Täällä on ihan reunalla
yksi ja pikkasen näkyy yhden. Eli tämmöinen ihana kuja, pelkästään muutama viiva voisin vähän hahmotella ja pikkasen kuvitella, mihin kohtaan eläimillä paikka. Noin, ei varmaan se enempää tarvitse, koska täällä on jo esipiirustus eläimistä tehty tästä kuvasta, mikä edelleenkin poimittu Pinterestistä. Noin. Ja nyt laitan pelkkää vettä. Se varmaan sulle vielä näy, mihin kohtiin mä sen laittan, mutta kohta se tulee esille, kun mä laitan sitä mustaa väriä. Jos sulla ei ole sitä mustetta, ei mitään hätää. Ota vaikka joko indigo akvarellipaperi, siis väri, tai voi olla joku muu. Ja eikä välttämättä sitä mustaa. Jos haluat joku muu väri, totta kai. Kyllä, miksi mustaa vaan? Noin. Tässä vaan semmoinen pelkistetty vaihtoehto, mustavalkoinen kuva, mutta no niin, kokeillaan, mitä tästä tulee. Joo, otan varovaisesti sitä väriä tuosta. Ja ekaksi, mulla on semmoinen oikein lämmin musta värinen, varmaan indigo värinen. Se sopisi ehkä tämmöinen talvimaisemaan vähän parempiin. Mutta mulla myöskin kävi näin, että ei ole toista tässä tapauksessa. Noin, ja levitän vaan sinne vapaasti. Jos haluaa hieman, sä voit myöskin, jos esimerkiksi sulla on myöskin tämmöinen pikkasen lämmin värinen mustetta ja sä haluat jotenkin vähän kylmän sävyiseksi, sä voit, niin kuin minä tässä äsken, sekoitella sinistä ja mustetta ja päästi sinne menemään. Ja kunnes mä odottelen sitä aikaa, kun voin levittää suolaa tällaisella sopivan kostealle paperille, mä voisin samalla kuivalle tehdä varjostukset puista. Vahvistaa. Vahvista noin. Silloin varmaan suola näkyisi paremmin. Voit myöskin käyttää kuivaan siveltimeen ominaisuuksia. Se on hauskaa. Jos sulla on karhea paperi, se näyttää aina hienolta. No, katsotaan. Se oikea aikaa, koska siinä on tällainen juttu, sitä suolaan. Joskus se onnistuu mainiosti, joskus jotenkin ei aina vaikuttaa. Tai voi vaikka esimerkiksi karkea suola ehkä voi olla jopa parempi. Ja täytyy huomata, missä vaiheessa just sinun värien kanssa ja just sinun
paperille tämän yhdistelmään, mitä sulla on nyt tällä hetkellä käytössä, olisi sopiva suolaan laittamassa missä vaiheessa, missä hetkessä, milloin se vaikuttaa ja minkälaista suolaa, se on verisuolaa tai himalaisuolaa tai ruususuolaa tai mikä vaan tai hienoa tai karkkisuolaa. Ihan mitä itse haluat, voit kokeilla ja kannattaa käyttää sitä, mitä toimii parhaimmillaan. Näyttää siltä, että mä oon laittanut hieman liian aikaisin. Nyt näkyy, että se ei oikein toiminut. Mulla on tässä. Tietenkin voi ottaa pois. Sekin vaihtoehto. Jos esimerkiksi mä tykkään yleensä näyttää tällaisia. Voi sanoa, että kun ei kaikki mene ihan nappiin aina, tietenkin. Ja todellakin, että ei jäisi murehtimaan yksi, minkä takia mulla on käynyt noin ja siellä opettajalla. Kaikki onnistuu hyvin opettajalla, eikä välttämättä aina mene kaikki ihan nappiin. Ja yhdessä katsotaan tällaisia siis vaihtoehtoja, miten tämä asia voi vähän korjata esimerkiksi, jos tarvi. Tai yritetään katsoa näitä asioita vähän eri näkökulmasta. Ehkä se on jopa parempi, kun on käynyt noin. Ja akvarellissa ja vesivärissä se on juuri näin, koska joskus värit tekee niin ihmeellisiä juttuja, mitkä me emme osaa etukäteen suunnitella. No tässä vähän näkyy. Ja se on jopa joskus hienoa mun mielestä, kun ei osaa ainoastaan, pitää olla valmiina ottaa sen, olla valmis näille hienoille mahdollisuuksille ja värien tempaukselle ja että tulee jotenkin erilaista, mitä ei oikeasti suunnitellut. Noin ei tarvi olla ehkä liian kriittinen itselle ja ihan muista nauttia tästä. Joka tapauksessa tulee kaunista. Mun mielestä se on jo ihan kiva, mutta näkyy pikkuhiljaa. Tästä näkyy vähän tämmöisiä pieniä. Mutta jos ehkä mulla olisi vähän karkeampi suolaa, sitä kyllä löytyi jo, siis kaapista kyllä. Mä luulen vaan, mulla on aika pieni maalaus. Ja sen takia otin hienoa. Noin. Ja täällä kun on vielä kostia, voi sen kanssa leikeillä. Jotenkin sellaista. Sitten vielä tien reunat tai polun reunoja. Just tätä perspektiiviä, kuten tiedät, täällä on semmoinen suora perspektiivi, semmoinen viivaperspektiivi sekä nimenomaan ilmaperspektiivi, että kun kauemmaksi tuo kuja menee, se jotenkin vaalenee. Jos haluat laittaa vähän suolaa myöskin sille toi puun rungolle,
Sekin ihan hyvä. Mä pikkasen laitoin hieman sinistä mukaan. No, ja sitten vielä kauemmaksi. Vaaka. Vaariot. Tulee sitä polkua vähän poikittain. Noin. Hieman näkyy suolaan vaikutusta. Ihan kivasti. Tähänkin varmaan voi kokeilla jo ruveta hahmottelemaan eläimet. Ja nämä. Nyt mä otin toisen sivelin. Ja nyt aloittaa tämän ketun hahmotteleminen. Kaksi korvaa. Se voisi olla vaikka tällainen huono. Ja vähän tummemmat jalat. Ihan tasan tarkkaa. Ei tarvitse tehdä ihan samanlaistakin kuin meidän referenssikuvassa. Ja vaikka sä voit valita minkälainen asento ketolle haluat. Se vähän niin kuin hyppää tai noin. Ja sitten hyvin helppoa sitä jänistä sinne taakse. Voit miettiä mihin kohtaan, jos meidän ketto on vähän tuossa varjossa piilossa. Toi jänis voi olla valon puolella. Ja sitä ei tarvitse ehkä tehdä ihan liian tummana, vähän vaaleammaksi. Samalla siveltimellä ruskehtavaa sävy. Noin. Ja pitkät jalat taakse. Mihin suuntaan haluat kääntää noi korvat? Mä itsekin en vielä oikein miettinyt. Se voisi olla vähän suoraksi hetken päästä. Ehkä mä sitä vielä en uudestaan. Vähän tummennusta. Katokaa kuinka hienosti niin kuin kukkina. Vaikka mä sanoin, että suola ei vaikuttaa, mutta ihmeellisesti hienosti mä muistan tällä paperilla yleensä toiminut tämä merisuola, mikä mulla on. Ihan tavallisesta kaupasta. Täällä on merkki niin kuin ukkia siellä puiden latvoissa. Ja jos haluat pari tummaa pistettä, voit laittaa. Yllättävän hienosti kuitenkin onnistunut. Ja tällä ohkaisella siveltimellä pystyy erillisiä oksia vielä, jos haluaa esimerkiksi. Tässä voi olla pesä. Ja jos haluaa vähän karhea pintaista runkoa. Voi tehdä näin. Eli käyttää sitä karhea paperi hyväksi. Ja voin vielä yksi varjo tien koskella hahmotella. Se voi olla tämmöinen katkaiseva viiva. Varjoeläimen alla hieman haluan vahvistaa.
Noin. Melkein kuivunut. Nyt mä voisin sillekin meidän reippaalle jänikselle korvatkin laittaa pystyyn. Ja katso, että päästä ei tulisi liian iso. Ainoastaan pikkasen aavistuksen ehkä liian isoa, mutta ei tarvi olla niin tarkkakin. Ja hieman. Vähän tummempi varjo tämän eläimen alle. Jos tuntuu, tämä on kivoja juttuja, mutta jos tulee esimerkiksi, jos tuntuu siltä, taas tämmöisiä niin kuin korjausasioista. Jos tuntuu siltä, että se on hieman liian tumma tässä, että ei oikein tykkää, onko se leveämään liikaa. Voi ottaa pois myös. Oikein kevyesti laittaa päällekkäin toistakin. Me ihan yritetään saada tästä kuiva sivällintä. Karheata pintaa sille puille ja pari yksittäistä oksaa. Aika kiva tuli itse asiassa valkoiselle paperille, se aina toimii tällaiset kontrastit. Noin. Vielä varjostukset mahaan ja hieman selälle. Hetkinen, kaksi. Sitten vielä mulla on tässä kaksi pisaraa vahingossa. Se olisi niin kuin sen ja jäljet, mutta mä voisinkin niitä vielä korjata. Se on hauskaa. Nyt on tämmöistä leikkimistä. Ihan oikein. Näin. Kiva tuli. Itse asiassa minä tykkään. Ja varmasti teille kaikille tuli mahtavia talvikuvia. Kurssilla yleensä me katsotaan näitä ihania kuvia heti saman tien, jos sellaiset laittaa meidän yhteisen WhatsApp-ryhmän. Jos sä haluat lintuja sinne, esimerkiksi tuli mieleen, tässä voi olla pesä. Itse asiassa tähänkin voi valkoisella, jos haluaa. Jos et halua peitteväriä valkoista käyttää, ei tarvitse. Olisi mahdollista esimerkiksi jotenkin niin kuin maskinesteella etukäteen, jos sä haluat nimenomaan valkoisia, että valkoista valkoinen paperi pysyy siellä. Tästäkin. Noin. Ja se olisi mahdollista. Tai mulle tulee mieleen, ehkä mä myöhemmin voisin pari viivaa. Itse asiassa valkoinenkin peitetussi sopisi aika hyvin. Pari semmoista pientä oksaa, mistä tämä pesä tehty. Esimerkiksi siis miksi valkoista? Koska se on niin kuin vähän lumessa. Tämä pesä olisi voinut olla. Tämä on tämmöinen ihan, mikä tuli vaan mieleen viimeistelyä varten. Mutta tämä oli kaunis aihe ja onnistunut kivasti. Täällä oli taidemaalari Svetlana Ruola, tervetuloa maalaamaan yhdessä. Toivottavasti sulle oli hauskaa. Ja nyt
Minä suunnittelen toista maalausta. Kannattaa pysyä kuulolla. Moi moi!